Morjesta pöytää, se on Musta-Pekka Ruuska ja tää on Zero to Iron Man! About 3 kuukautta treenausta takana. Mä oon tänäkin aamuna käynyt uimassa, kuten joku saattaa huomata. Ja viime viikolla mulla oli toi mun eka FTP-pyörätesti. Mä sain siitä tulokseksi 182 wattia. En oo ihan varma, että onko se hyvä vai huono, mutta kuitenkin niille, jotka tietää enemmän, niin saa niinku jotain hajua, missä menee. Joo, tää on itse asiassa tosi jännää, niin nyt on alkanut tulla semmoinen niinku kestävyysurheilijan mindset laskeutumaan, kun mä oon kuitenkin sellainen niinku 6 kertaa viikossa treenannut, tai 6-6 päivänä viikossa ja joskus tuplapäiviäkin, niin mä näin muun muassa semmoista unta, jossa mun niinku jalat oli sille ihan maitohapoissa ja mä silti vaan niinku halusin laittaa lisää pökköä pesään. Se oli tosi erikoinen uni. Mut hei, tähän jaksoon mulla oli ihan sikamahtavaa päästä tapaamaan Kimmo Valtasta. Kimmo Valtanen on isä, triatlonisti ja Universal Music Finlandin toimitusjohtaja. Paljon onnea Universalille, jälleen kerran markkinajohtaja. Ei voi muuta sanoa kuin mikki tippuu. Kimmon kanssa juteltiin muun muassa siitä, että miten Kimmo pystyy yhdistämään nämä 3 niin tärkeää asiaa niin menestyksekkäästi. Ja lisäksi Kimmo antaa vinkkejä, simppeleitä vinkkeitä, varsinkin aloitteille, joille niin kuin minä, mitenkä voi pyöräilyä, juoksua ja uintia lähteä niin kuin semmoisia ensimmäisiä steppejä, mitä voi lähteä tekemään, kun lähtee niitä parantamaan. Ja ei mulla enempää nytten, mennään katsomaan, mitä Kimmolla oli sanottavaa. Woohoo! Kimmo Valtanen, aktiivi ikäkausi urheilija Universal Musicin toimitusjohtaja työaikana ja 2 lapsen isä ja triathlonia harrastavan vaimon aviomies. On tietysti ihan ideaali ja ihanne tilanne, että vaimon kanssa yhdessä innostuttiin lajista ja meillä on sitä kautta yhteinen harrastus. Kersillä on uintitaustaa ja oltiin sitä menneen yhdessä tietysti juostu ja tehty näitä asioita jonkun verran yhdessä. Mitä käytännön arkeen tulee, niin se on aika paljon ennen kaikkea vähän kuin aikatauluttamista. Vuorotellen tehdään asioita ja ymmärretään tietysti antaa toiselle se aika ja mahdollisuus. Et ehkä aikaisemmin ne, mistä me riideltiin tai saattoi syntyä riitä, oli nimenomaan ajan käyttö. Viikon ohjelma täytyy suunnitella tosi hyvin ja miettiä aika tarkkaan, olla aika hyvinkin pedantti siitä, että milloin, minkä tyyppiset harjoitukset tekee. Ja täytyy joskus pystyä, vaikka se on suunnitelma on tehty, niin vähän muuttaa sitä lennosta. Ja saatan käyttää vaikka aamulla tunnin lihaskuntoharjoitukseen tai johonkin muuhun lyhyempään harjoitukseen. Pistän lähetän pojat kouluun ja se on normaalisti päivän duunissa ja iltaan totta kai sitten vapaa-aikaa. Ja pyrin sen aikatauluttaan yleensä sit aika hyvin, jos se harjoitus tehdään illalla. Niin se vähän vaihtelee kuitenkin niin, että harjoitus olisi pääsääntöisesti päättynyt viimeistään noin 8:30 aikoihin, jolloin mulla olisi aikaa kuitenkin laittaa vielä olla mukana laittamassa lapset nukkumaan ja myöskin hetke saada kierrokset alas, että se nukahtaminen ja normaali rutiini tapahtuisi siellä niin kuin ehkä viimeistään 11 aikaa. Kyllä mä painottaisin kaikessa siinä tekemisessä ainakin oman onnistumisen ja semmoisen niin kuin elämänilon ja kehittymisen kulmakivi on, että syntyy semmoinen balanssi. Ei tingitä nukkumisesta, eikä tingitä syömisestä, eikä tingitä oikeastaan ehkä myöskään sit perheestä tai muusta sen treenaamisen kustannuksella, koska sit saattaa äkkiä tulla aikamoinen noidankehä ja synnyttää sellaista treenaa tai tavallaan niin kuin ylirasitusta, ylimääräistä stressiä, joka voi johtaa pitkällä tähtäimellä burnoutteihin ja myös siihen, että se harjoittelu ei ole tehokasta. Väittäisin, että niitä harjoituspäiviä, tärkeimmät päivät tai verrattuna niihin on itse asiassa ne, milloin vedetään kevyesti tai levätään ja siinä on myöskin oppimisen paikka. Että olisi aina se ajatus mukana, että
että miten se käsiveto menee, mikä on se asento ja miten mä pystyisin tehokkaasti tekemään joka harjoitteen. Pitäisi olla pieni jakso, missä pyritään uimaan myös kovaa. Että todennäköisesti kovaa ei opi uimaan, jos et sä harjoittele. Uiminen vaatii tietyn volyymin, tietyn määrän uimista joka tapauksessa. Että mulla oli aikaisemmin, se oli aina se, mistä mä skippasin ja ajattelin, että no mä nyt en varma, että mä viitti laittaa tähän tunteen, että mä tuskin kehitykään tässä. Ja sit se on kuitenkin lyhin matka ja niin edelleen. Mutta nyt mä oon alkanut viimeisen 4 kuukauden aikana uimaan 3 kertaa viikossa ja se alkaa näkymään ja tuntumaan, ja uinnista on tullut tosi kiva laji. Tekee fiksuja harjoituksia treenerillä, mielellään kotona, sisällä, säännöllisesti, on avain kehittymiseen ja avain tavallaan, että se kroppa tottuu siihen asentoon, siihen niin kuin pyörittämiseen, kadenssiin, motoriikkaan. Ja uskaltaa ottaa myöskin sitä intensiteettiä ylös. Mm. Että siinä harjoituksen aikana olisi ideaalitilanteessa hyvä lämmittely, jakso, jossa niin käytetään intensiteettiä, watteja, joko määrää tai muuta niin, että sä uskallat ottaa kropasta ulos. Mutta sitten on hyvä pitkä cool down -vaihe vielä myöskin, jossa sit tietyllä lailla niin kun palautetaan ne kierrokset ja kroppa palautuu ja kuinka hyvin kykenee säilyttämään myöskin sen asennon ilman vastuksen. Et vaikka sä kuinka kovasti polkisit tai muuta, jossa joudut polkemaan pystyssä tai sun kroppa ei kestä tai alaselkä tai muu, hartiat tai muu ei kestä sitä aeroasennossa olemista, niin se kaikki vauhti tai voimantuotto on suhteessa turhaa tai paljon turhempaa, kun sä pystyisit sitä asentoa kehittämään. Ja siitä ainakin itse on tullut pitkän matkan. Että en muista varmaan ensimmäisiä kertoja, niin oli jotain 20 minuuttia, jos pystyi olemaan, niin se oli jo paljon. Ja ehkä sanoisin ensimmäisenä, että maltti on valttia, sillä juoksu on kuitenkin kaikista loukkaantumisherkin laji. Mä uskon, että yllättävän maltillisillakin kilometreillä, jos kaikki muut harjoittelu on fiksua, pystyy kehittymään. Lihaskuntaharjoitteluun, jotka yksinkertaisesti tukee sitä niin kuin juoksun mekaniikkaa, ettei syntyisi niitä vammoja. Jos sä vedät perseä alhaalla ja huonossa asennossa ja se niin kuin romahtaa se pakka, niin todennäköisesti kun sulla tulee iskutusta koko ajan, niin riski siitä, että se joku menee väärin, on koko ajan isompi. Ja ehkä sitten kolmantena tietysti se harjoittelun monimuotoisuus, että syntyy välillä, uskalletaan ottaa niitä vetoja, uskalletaan juosta hiljaiset lenkit riittävän hiljaa ja viikoittaisesta juoksuharjoittelusta vähintään 1, jos ei 2 sellaista, että se on suoraan pyörän jälkeen. Että sä opit, kroppa oppii siihen, että pyörältä siirrytään juoksuun, koska juoksu freesillä jaloilla ilman, että sä oot lämmitellyt 2 eri lajia sitä ennen, on ihan eri laji ja ihan eri asia, kun juokset triathlonia. Duunin puolesta saa olla niin paljon tekemisissä musiikin kanssa, ja ehkä aika lailla aikaa käyttää myöskin niin kuin aivotoimia aika analyyttisesti miettien sitä ja se funktio on mulle ehkä erilainen kuin joillekin muille ihmisille. Et se on vähän sama asia kuin jos sä katsot elokuvaa ja sä oot leikkaaja, niin sä katsot sitä leikkausta enemmän ja kaikkea muita asioita. Tai mietit, että mitenköhän tämä biisi nyt toimii tai tuottaa tai puhuttelee ja niin edelleen. Niin mä en juurikaan kuuntele musiikkia harjoitellessa. No viimeksi mä katoin tää Homelandin isänmaan, onko se vaan Puolesta vai mikä se on, taisi olla sarjan nimi. Ja sit mä katon itse asiassa, tää salainen paheeni on seurata, joka aina, no yleensä ne tulee niin kuin lauantai yönä ne lähetykset sunnuntai aamuisin UFC:tä eli vapaaottelua. Wow. Ja sen seuraaminen pyöräharjoittelun ohessa tuo aika lailla energiaa, koska se laji, jos mikä, on aika kova.
Ehkä Kimmo Valtasta ei kuitenkaan UFC-ottelussa nähdä, vai no ei vielä. Sitten jos siellä olisi ikäsarjat, niin sitten voisi aina alkaa miettiä, että josko tonne joskus päästä. Mutta triathlonin harrastamisen hyvä puoli on siinä, että sä voit harjoitella, kilpailla tietenkin itseäsi vastaan, mutta sä kilpailet ikätovereita vastaan koko ajan. Ja siinä tietyllä lailla niin kasvaminen ja eteenpäin meneminen on loistava maali. Musta on mahtava esimerkiksi kotimaassa joku Vantaan triathlon, SM-triathlon, että siellä on miehet 80 sarjaa ja se on niin kuin loistava inspiraatio varmasti meille kaikille, että jos me saadaan siellä osallistua ja kenties siellä olla podiumilla, niin tässä on meillä ikäkausiurheilijoilla vielä kymmeniä vuosia aikaa kehittyä. Kyllä. Hei, kiitos ihan sikana tästä. Kiitos paljon. Jeps, semmoinen oli Kimmo haastattelu, kiitos vielä. Ja kaikille muille varoituksen sanaksi, Kimmolla on syntymäpäivät itse asiassa nyt näillä näppylöillä. Paljon onnea, Kimmo. Ja Kimmo siirtyy samalla myös uuteen sarjaan, uuteen ikäsarjaan, jotenka olkaahan varuilla, vapiskaa siellä, koska Kimmo tulee ja Kimmo tulee kova. Ei muuta kuin törmäillään ja saa laittaa viestiä, jos tuntuu pvruuska@gmail.com, niin voi pistää viestiä. Okei, moro moi!